seuraavana meiltä kysyttiin, että mikä on tärkein sisustusesine tai huonekalu. Haluatko sä aloittaa vaihteeksi? No mä voin aloittaa, joo. Mun on varmaan pakko sanoa noi PK22-tuolit Fritz Hansenin. Eli ne oli mulle niin pitkäaikainen haave, ja kun mä pääsin sen toteuttamaan, niin en mä voi tavallaan jotenkin edelleenkään uskoa, että mulla on ne tuolit. Aivan. Et se oli kyllä semmoinen, että mä ajattelin niistä, että mulla ei niitä tule koskaan ole, vaikka mä oon ne aina halunnut. Aivan. Ja sitten tarjoutui mahdollisuus ostaa ne hyvään hintaan, ja sitten pääsin nappaamaan tuommoista peikeän mokkaa olevat tuolit. Ja musta tuntuu, että ne sopii niinku jotenkin tyyliin kuin tyyliin ja kotiin kuin kotiin. Et ne on vähän semmoiset niinku ajattomat klassikot ja menee varmaan mulla niin kuin loppuelämän luulisin, ellei nyt sitten innostu vaihtamaan jotain, mutta tuskin niiden kohdalla veikkaan, että ne on ollut semmoiset Hyvä valinta ja ne jotenkin ilmentää niin kivasti just sun semmoista tanskalaista puolta. Ja noi ei ainakaan ole semmoiset niin sanotusti liian nähdyt tuolit tai mitään muuta, että se tuo mun mielestä tänne kivaa omaleimaisuutta. Mutta toi on muuten totta, että se on varmaan niinku yksi, miksi mä tykkään niistä tosi paljon. Että esimerkiksi Fritz Hansenin Ektualis oli edellisessä kodissa ja se oli mun mielestä, se on kaunis tuoli ja näin, mutta jotenkin vielä kun nämä on just nimenomaan, että nämä on harvinaisemmat ja nämä ei ole niin halutut myöskään, niin jotain siinä on sellaista, että sit tuntuu kivalta, että itsellä on just ne. Aivan, ehdottomasti. Varmaan täytyy myös pysyä tuossa tuolilinjalla. Mä en tiedä, onko mulla niin selkeitä niin kuin, että mikä se tietty on. Ehkä sinänsä pitää myös sanoa IMS DSR, se taas on maailman kulunein tuoli, mutta toisaalta ehkä ei edusta mulle mitään trendikkyyttä, vaan mä muistan jo, että mä olin 15-vuotias oikeasti rippikoulujassa, kun mä leikkasin ulkomaisista lehdistä kuvia niistä tuoleista. Joo, eli tavallaan että joku on halunnut niitä jo niin nuori. Sepä se tuntuu väliin mustakin absurdilta, mutta mä tosiaan muistan, että mä näin teidän oli jo silloin kauniissa valkoisissa sisustuksissa ja silloin päätin, että noille on. Ja se on uskomatonta, miten aika on kestänyt tähän päivään saakka ja sen takia mä oon iloinen, että mä hankin ne, vaikka ne on yleistynyt muuten, ettei antanut sen mitenkään. Eikä sen niin saiskaan antaa. Mutta kyllähän se niinku, jossain kohtaa just varmaan tulee aina se, että on niinku liian monessa paikassa nähnyt, niin tuntuu, että ei halua enää itselleen. Aivan, kyllä. Ne on kauniit tuolit, tosi kauniit. On ne kyllä ja tosi hyvät istua ja muuta. Et sinänsä on ollut meille kyllä hyvä ja ylipäätään jotenkin tuolit kyllä kiehtoo loputtomasti, että muitakin kivoja tuolit vaan alkaa vähän loppua tilaa kesken, että ei mahu melkein nykyisetkään saatikka, että toteuttaisi jotain uusia tuolihaaveita, että nyt on vaan pakko tyytyä siihen, että tuolikiinti on hetkeksi täynnä. Mutta joku niistä tuoleissa viehättää, se on varmaan se, että ne on niin keskeisiä esineitä ja jotenkin myös ehkä itse tykkään panostaa niihin sen takia, että ne on huonekaluja eikä esimerkiksi tekstiilejä, jotka on vähän arempia, että niille voisit yhtäkkiä käydä jotain ja muuta. Niin tai kyllä niihinkin totta kai haluaa panostaa, mutta tavallaan tuntuu, että tuolit on ehkä semmoisia kaikista varmemmin semmoisia huonekaluja, joita siirtää kodista seuraavaan. Just näin, ja niin kuin puhuttiinkin silloin varmaan joskus sunkaan, että ruokapöytä voi muuttua ihan koonkin puolesta, mutta tuoleissa saat aina lisää. Aivan. Toinen, mikä mulla sitten taas just on nimenomaan ollut, on varmaan noi valaisimet. Että kun nekin menee sitten kodista kotiin, että kun niihin panostaa, niin ne käy yleensä aina sitten seuraavaankin kotiin. Ei tarvitse miettiä sitä. Se on just näin. Sohva voi jäädä pieneksi, olla liian iso. Kyllä. Ruokapöytä sama homma. Joo, se on totta. Esimerkiksi just ruokapöytä, niin meilläkin on ollut 5 vuotta Ikea, 30 ruokapöytä. No nyt tulee sitten uusi, mutta siis joka tapauksessa oikein hyvin palvellut, mutta tavallaan se on ollut vähemmän merkityksellinen, kun ne tuolit on siinä ympärillä kunnossa, niin tavallaan, että ehkä just jonkunlaisena niin kuin ohjenuorana omassa sisustuksessa on tommoinen tietty, että valitsee ne mihin panostaa ja mistä pihistää. Et mulla on ainakin ihan selkeästi niin kuin semmoinen, että tavallaan Ikeat ja design sulassa sovussa, mutta tärkeintä on ehkä niin kuin itse tiedostaa se, että mitä kaikista eniten haluaa ja mikä kaikista eniten tuottaa iloa ja sitten hyvällä mielellä panostaa siihen vähän enemmän ja sitten tehdä löytöä niin kuin muilla saroilla, että määrittää. Joo, toi on hyvä vinkki. Sitten kysyttiin, että mikä tuote on haavelistalla tällä hetkellä. Ja mä itse pohdin tätä kysymystä sen valossa, että mä totesin, että mä oon saanut toteuttaa todella monta mun sisustuksellista haavetta. Että siitä on tosi kiitollinen. Että yksi, minkä nyt on tilannut tuohon uuteen kotiin, siis jota ei vielä ole, mutta se on mahdollisesti tulossa, niin toi Flossin kattokruunu, mikä oli pitkään mulla haavelistalla. Mulla vähän jarrutti se, ei ehkä niinkään se yleisyys, eikä se ole edes niin yleinen, jos se 4. kodissa on blogimaailmassa, mutta
mutta niin se, että se valaisee aika kirkkaasti ja sitten taas Paulsen edustaa sitä valaistusfilosofiaa, että se poltin pitää olla siellä niin kuin suojassa. Aivan. Niin pitkään vähän niin kuin hangottelin sitäkin vastaan, että vaikka se on kaunis valaisia ja ihana, niin tavallaan siitä puuttuu ehkä se, mitä mä oon painottanut blogissa, että nimenomaan tämä valaistus pitäisi olla epäsuoraa. Että siinähän on suora kirkas valo, mutta pidän sitten vaikka kiinni sitä. No niin. Kyllä, ja varmasti se toimii tietynlaisena siivous- ja työvalona, että se tunnelmavalo on niin kuin erikseen. Kyllä, niin. Näin. Joo, kyllä. Joo, eli mä oon kyllä hyvin samalla linjoilla sun kanssa noiden haaveiden suhteen, että haluankin myös itsekin pysähtyä silloin tällöin miettimään, että miten monta sisustushaavetta on jo toteutunut. Että jotenkin, että ei aina vaan pyrkisi kohti sitä seuraavaa, vaan kyllä mulla oikeasti ne hankitut tuotteet tuottaa iloa joka ikinen päivä. Ja esimerkiksi tästä nyt ehkä vielä toteutuneista unelmista pakko mainita Hermesin Avalon tyyny, joka on mulle sellainen todella pitkäaikainen haave ja myöskin symboloi tosi montaa asiaa, mikä ei välttämättä niin kuin ulospäin näy, mutta se oli meille, mun ja mun miehelle semmoinen jotenkin tosi monta kuukautta tehtiin töitä sen eteen, että saatiin itse asunto myytyä ja se meni hyvin ja tsempattiin ja perehdyttiin ja tehtiin kaikki niistä jotenkin, että se meni putkeen, niin se symboloi sitä, niin tavallaan niin siinä on paljon enemmän niin takana kuin ehkä sitten nopealla silmäilyllä voi ajatella. Se oli semmoinen palkinto sitten kovasta työstä. Kyllä. Että jotenkin niin kuin sitä ei ehkä myöskään ikinä saa kodeista unohtaa, että vaikka se ulkoa näyttää jollekin tietylle, että tuolla nyt vaan toi on designia ja tuolla on vaan niin tavallaan niissä voi olla myös sitä aika paljon merkityksiä taustalla, miten ne on hankittu, mitä työtä sen eteen on tehty, mitä ne edustaa ja kuinka pitkään niitä on harkittu ja ihan kaikkea muuta. Että se on tavallaan myös niin kuin osa sitä haaveita ja tämänhetkisen haaveen mulla on ihan sama, siis kattovalaisen ruokapöydän päälle ja myös floss on yksi vaihtoehto ja tässä ollaan Sannan kanssa käyty monia keskusteluja, niin täytyy nyt katsoa mihin sitä itse päätyy, mutta tarvitsisin myöskin niin kuin jonkun tosi näyttävän, klassisen, mutta kuitenkin modernin valaisimen ruokapöydän päälle. Meillä on niin simppeli keittiö, että jopa mun maku, vaikka on sen itse valinnut, niin se on todella pelkistetty, että se kaipaa nyt sekä laskosverhon että sitten jonkun tosi wow-efektivalaisimen, jotta se saa vähän niin kuin potkua se tyyli. Kyllä. Joo. Ja jäämme odottamaan. Niin kyllä. Mikä valaisen sieltä valitaan? Joo, kyllä. Millainen on unelmien kotisi? No kyllä mun täytyy kallistua noihin vanhoihin helsinkiläisiin kerrostaloihin, joissa on huonekorkeutta ja lautalattiat ja ikkunalaudat, että se on ollut aina se kaikista omin asuntotyyppi ja on edelleen ja varmasti joku päivä toivottavasti viimeistään eläkkeellä semmoisessa asutaan, mutta on ollut myös jännä huomata, että tavallaan nyt tähän elämäntilanteeseen vaikka tippuisikin joku lottovoitto, niin se ei siltikään olisi se oikea, että myös vähän niin kuin elämäntilanne edellä, että meille tällä hetkellä sopii tosi hyvin asua maan tasolla ja niin, että on aidattu pihakoiralle ja muuta, että tavallaan se on ehkä se mun unelmakoti, mutta mä en haluaisi asua siellä tällä hetkellä, että tavallaan joku päivä sitten. Toi on ihan, ja niin kuin Lauran kanssa ollaan siitä paljon puhuttukin näistä tavallaan, että mitä se koti edustaa ja mikä se on niin kuin tavallaan se oma unelma siitä, että aika tämmöinen tyypillinen unelma suomalaisilla on mahdollisimman iso oma kotitalo ja oma iso tontti ja se tavallaan se on niin ihan kun se kuulostaakin, niin mä oon itse kanssa sen tyyppinen ihminen, että se olisi mulle aivan liikaa, että siinä on liikaa hommaa ja niin kuin näin, että sitten mieluummin panostaa niihin niin kuin sisätiloihin silleen, että se pysyy hallinnassa ja sitten jos on joku piha, niin se on sitten pieni ja mahdollisimman helppohoitoinen. Kyllä. Mä uskon kanssa, että kerrostalo on mun asumismuoto. Voi olla, että se tilanne muuttuu jossain kohtaa, että paritalossa asuneena niin voin sanoa, että se pihahommat ja lumityöt ei ollut siellä ykkösenä toimenkuvana omassa asumisessa, että jotenkin se huolettomuus ja varsinkin just uudet kerrostalot ja ne niin kuin viehättää tällä hetkellä, mutta toki niin kuin Laurakin just sanoi, että, ja mistä hänkin haaveilee, niin siinä mielessä on saman linjoilla, että kyllähän ne keskustakodit
just lankkulahtiainen ja niissä on se oma tunnelma, niin se 1900-luvun alun arkkitehtuuri ja näin, niin on tosi upeita ja varmasti kirkkojen semmoiseen muuttaisin. Mutta sitten esimerkiksi itse arvostan tällä hetkellä tosi paljon sitä, että saa vaikka vähän enemmän tilaa, oman saunan, parvekkeen ja niin kuin luontoa myös osittain. Että sit jos keskustassa asuisi, niin kyllä se sitten menisi sinne varmaan sinne Ullonlinna-Eira-akselille, että Lottori vie vaan niin, kyllä. Ja ehkä kakkoskoti sieltä ja sitten tämä ykköskoti luonnonelmalla. Molemmat ollaan mutta sitten se saisi olla just niin, että siellä saisi olla se parvekekin ja näin. Että ne olisi sellaisia tekijöitä, mitä itse arvostaa. Että nämä on vähän tämmöiset, kukaan ei saa kaikkea. Niin, mutta eikö se ole tavallaan, mun mielestä se on ihana huomata, että tavallaan, että se unelmakoti ei silti aina ole täydellinen sekään. Tavallaan musta on hirveän lohdullista huomata, kyllä. Että ei se ole aina edes siitä kiinni, että tarvitsisi ne lotto 7 oikein, että voisi jotain toteuttaa, vaan että ei se aina, niin kuin, että usein kun puhutaan sisustamisesta, niin se on vaan just, että minkä kalusteen tai minkä väristä maalia seinää, mutta jos puhutaan isossa kuvassa kodista ja asumisesta, varsinkin jos on kyseessä omistusasunto ja tekee tämmöisiä isoja taloudellisiakin valintoja, niin kyllä se on ihan hirveästi niin kuin kokonaisuudesta kiinni. Et sitä me ollaan tosi paljon nyt omassa perheessä tässä näin. Miehen kanssa mietittiin, kun tehtiin tämä movie, että lähdettiin ensimmäistä kertaa kerrostalosta rivitaloon, niin siinä tuli pohdittua asiaa ihan mielettömän monesta näkökulmasta. Että se ei suinkaan ollut niin, että hei, muutetaankin kivaan kotiin ja sisustetaan se kivasti, vaan siinä oli helppohoitoisuus ja just, että tarviiko, jos luopuu muutamasta neliöstä, saa jotain muuta enemmän ja on vähän isompi remonttibudjetti. Ja tosi paljon niin kuin käytiin näitä läpi. Se on ehkä sellainen, mitä jokaiselle kyllä suosittelee, että ei välttämättä mene sen niin kuin ensimmäisen niin kuin päähänpiston mukana. Just näin ensimmäisen ja sitten myöskään sen, että kuvitellaan, että mikä niin kuin on tämmöinen yleinen unelma, just niin. Tämä niin kuin omakotitalo-unelma, varmaan aika monella suomalaisella on, niin että se ei välttämättä ole kaikkien unelma sitten ja tavallaan kansi miettiä todella paljon myös, että onko se oma. Niin just näin. Ja sitten jos se on, niin sittenhän se on tosi hienoa ja sitten sitä kannattaa lähteä tavoittelemaan, mutta tavallaan kyseenalaistaa ne omatkin haaveet ja myös niin kuin ymmärtää se, että tavallaan sit just sen elämäntilanteen mukaan, että mä en koe esimerkiksi muuttuneeni ihmisenä yhtään mihinkään suuntaan se, että me muutettiin Rivariin, niin tavallaan tekee aina mieli vähän niin kuin puolustella sitä, että mä en niin kuin jotenkin se on niin kliseinen, että saa lapsen ja on koirakin ja muuttaa Rivariin ja pitäisi varmaan autokin vaihtaa kohta farmariin, jolla on vielä sitä tehty, niin jotenkin mä en niin kuin tykkää siitä tavallaan, koska sitten tulee heti semmoinen olo, että unelma. Kyllä, ja tavallaan, että ei ole omilla aivoilla ikään kuin miettinyt, että menee vaan, koska niin pitää. Mutta se vaan tuli omalla kohdalla todettua ihan sen niin kuin takia, että meidän kerrostalo ei ollut vaan kerrostalo, vaan se oli hissitön, me oltiin ylimmässä kerroksessa. Ja tämä ramppaaminen monta kertaa päivässä koiranlapsen kanssa kävi sietämättömäksi. Niin sitten tavallaan nämä kaikki kysymykset johti siihen. Mutta se oli myös on kiva ollut huomata tämän muutaman kuukauden jälkeen, että se asuminen tuolla nyt on oikeasti tosi paljon mielekkäämpää. Että vaikka ehkä henkisesti on se edelleenkin se tietynlainen kerrostaloihminen ja ehdottomasti kaupunkilainen, oli tosi tärkeää pysyä Helsingissä, mutta kuitenkin niin kuin, pystyi sitten helpottamaan omaa elämää niin kuin, tekemällä ainakin tuommoisen väliaikaisen, voi olla pidempiaikainen, mutta vähintään väliaikaisen niin kuin, muutoksen kyllä. Siinä. Että. Kyllä. On ja sitä just kannattaa tunnustella, että mikä siihen hetkeen toimii just parhaiten omassa elämässä. Kyllä. Että se asuminen tarjoaa just niin kuin sä joskus blogin kirjoititkin, että onko se henkireikä vai työmaa, niin kuin tavallaan sitä, aivan, että mikä kellekin on. Aivan. Jollekin pihanlaitto on ehdottomasti henkireikä, jollekin se on työmaa. Just näin. Just tämmöisiä niin valintoja. Kyllä, se on tosi tärkeää, että ne tunnustaa itsessään. Se on ehkä sitten se tie, minkä jälkeen kodista pystyy nauttimaan kaikista eniten, että siinä on ne omat jutut kohdallaan. Kyllä. Mitä mieltä olette kopiotuotteista? Eli tämmöisestä design-klassikoiden kopioimisesta. En tiedä, tarviiko tämmöistä nyt edes sinänsä. Tämä on varmaan aika selkeä, että me kummatkin ollaan ihan sulta kysymään. Kyllä. Voit puhua myös mun suulla, kyllä. Että ne on väärin niin kuin monellakin tavalla, että ne ei ole mun mielestä järkeviä hankintoja, ei niin kuin eettisesti, että siinä on tavallaan tämmöinen taidenäkökulma, että joku on suunnitellut jonkun ja sitten se varastaa, mutta ei myöskään ne harvemmin laadullisesti vastaa näitä aitoja design-tuotteita, että mun mielestä kaiken kaikkiaan, niin sit jos haluaa ostaa jotain edullisempaa, niin sit ottaa jonkun muun tuotteen kuin toisen suunnittelemasta tuotteesta kopion.
Tämä on tietysti vähän hankala, koska kaikki ei tunnista näitä kopioita. Ja mikä on sitten taas kopiot, kuinka lähelle mennään ja näin. Että nämä myös on toki niin sellaisia asioita, mitkä vaikuttaa siihen asiaan. Mutta tuo on mielenkiintoinen keskustelu ja mielestäni on hyvä, että sitä keskustelua käydään ja just tavallaan inspiroituminen on asia erikseen. Sitä tapahtuu ihmisten ja yritysten välillä ja tavallaan kaikki ideat tässä maailmassa on kertaalleen käytetty ja nyt niitä uudelleen tulkitaan, että se on niin kuin ihan se on hyväksytty ja se on tavallaan niin kuin ihan asia erikseen, mutta se, että jos sulla on 2 tuotetta vierekkäin ja sä et ensin silmäilyllä tiedä, kumpi niistä on aito ja kumpi kopio, niin sitten ollaan ehdottomasti niin kuin ylitetty se raja. Ja tavallaan niin kuin olen siis kanssasi täysin samaa mieltä, mutta haluaisin myös jotenkin tuohon tulee sitten tähän keskusteluun usein semmoinen vähän elitistinen leima, että helppohan teidän on sanoa, kun te pystytte ostamaan designia, mutta täytyy sanoa, että enhän mäkään voisi ostaa vaikka Aarnion pallotuolia tai jotain muuta, mutta en mä osta sitä kopioakaan. Että tavallaan, että kyllä mä ymmärrän hirveän hyvin, että kotiin haluaa sen niin kuin samanlaista tunnelmaa, mutta sitä samanlaista tunnelmaa mun mielestä saa jollain samankaltaisella tuotteella, mutta se, että sä ostat ihan suoraan kopion, niin se tavallaan, mä en vaan pysty hyväksyä sitä, vaikka mä ymmärrän sen niin kuin taloudellisen näkökulman tosi hyvin. Joo. Mulla on sama homma ja tietysti niin kuin aitojen parissa kun teen töitä, niin tiedostan kyllä ne erot myöskin. Niin, aivan. Et mä oon nähnyt, miten vaikka seiskatuoli valmistetaan ja siellä on aika paljon eri työvaiheita ja eri prosesseja ja pitkä suunnittelun tulos ja se näyttää ulos ihan samalta kuin vaikka kopio. Aivan. Se ei näy kuluttajalle todellakaan, että mitä siellä on tehty ja miksi se niin kuin maksaa, miksi se kestää laadullisesti. Niinpä. Miten kuvailisitte ostokäyttäytymistä? Varmaan niin kuin lähinnä nyt sisustuksen suhteen voitaisiin ehkä. Joo, mulla on ainakin nykyään sanoisin vielä entistä harkitsevampi. Et ehkä yksi, mikä on muuttanut vielä niin kuin siihen suuntaan enemmän oli toi muutto. Taas kerran kävi tavarat läpi ja totesi, että sitä niin vähällä ihminen pärjää ja tavallaan jotain tiettyä kippoa kuppia, mitä on joskus hetken mielenjohteesta, niin sitä ei enää, että se on tosi iso taakka tällä hetkellä, eikä ne tuota mitään iloa. Eli tavallaan mun ostokäyttäytyminen, ja meillä on nykyään ehkä vielä vähemmän säilytystilaa kuin aikaisemmin, niin senkin puolesta täytyy oikeasti tosi huolella miettiä. Tietysti myös niin kuin taloudellisesti tulee säännösteltyä, eli tavallaan niin kuin haluan ostaa vähemmän, mutta parempaa niin kliseistä kuin se onkin. Eli semmoiset ihan kivat heräteostokset on tippunut kokonaan melkein pois, mutta sitten taas jos on joku, mitä mä tosi paljon haluan, niin sitten mä oon valmis siihen panostamaan. Joo, että voisin periaatteessa vastata samalla tavalla, että siinä mielessä tai sanotaan, että siihen pyrin ennen kaikkea, että mulla ainakin tulee välillä edelleen semmoisia, että nyt ostin nämä kynttilöillä, että miksi mä ostin nämä, nämä ei miellytäkään mua enää kuukauden päästä, mutta sitten taas niin kuin tullaksemme seuraavaan kysymykseen, joka koskee kierrätyksen roolia osana sisustamista, niin mä oon kyllä myös sit kova myymään tavaraa eteenpäin, että mä en sit hirveän pitkään kato, että sit vaan saman tien eteenpäin ja pois nurkista, että toki jonkin verran aina sitä on sitä, mikä pitäisi laittaa eteenpäin niin kuin kaapeissa, mutta varmaan niin kuin muuttaminen aina auttaa osittain siihen, että sun on pakko käydä läpi se tavaramäärä ja miettiä, että tykkääkö mä oikeasti tästä ja sä nyt oot pitkään niin kuin ollut tämmöinen konmarittaja, jos näin voi sanoa niin kuin lähtökohtaisesti, että sulla on ollut aina se varmaan aika niin kuin semmoinen niin kuin tavarahallinnassa tavallaan, että mä itse koen, että mä oon siinä aika paljon kasvanut vasta sit iän myötä, että mä olin nuorempaan tosi paljon hövelempi shoppailija ja niin kuin en yhtään miettinyt sitten niin kuin pidemmälle, että tuli just paljon ostettua silloin. Varsinkin semmoisen maalaisromanttisena aikana, niin Herra Jumalasta kuppia, kippoja ja tulkkuja, kynttilää ja Herra Jumala. Mutta ihan sama on mullakin ollut paljon, enkä tosiaan niin voi asettua sen yläpuolelle, ettenkö niin olisi ostanut ja vieläkin niin tykkäisi kaunista tavarasta, tykkään ihan hirveästi, mutta tavallaan joku niin järki siihen on enemmän tullut. Ja tavallaan just, että haluaa niin kuin, ja ehkä enemmän, mitä vähemmän on tavaraa, niin sitä suurempi arvo niillä, jotka sitten kotiin jää on. Et nyt jotenkin musta tuntuu, että mä nautin niistä tuotteista, mitkä meillä on esillä paljon enemmän kuin silloin, kun oli 1/1000. Että tavallaan niin kuin siihen se menee sitten, harkitsee pidempään ja on valmis siinä mielessä sitten satsaamaan. On ja sitten mun mielestä niin kun se mahdollistaa myös, että luopuu niistä ehkä pienistä hankinnoista ja semmoisista extempore, niin sit niitä isompia oikeita unelmia. Että sä et ostakaan sit aina sitä, niin kun, ei vitsi, että onpa kiva tyynynpäällinen, onpa kiva
kynttilä onpa kiva tuikkuu, niin tavallaan sitten se mahdollistaa myös sen, että säästyy rahaa sitten niihin, mitä oikeasti haluaa. Joo, ja ihmisiähän tässä kaikki ollaan, että ilman muuta varmasti jatkossakin tulee tehtyä virheostoksia. Että se on varmaan ikävä tosiasia, mutta on ne vähentynyt ja se on ollut jotenkin kiva huomata. Ja nykyään on tietysti hirveän hyvät foorumit laittaa tavaraa kiertoon. Ja varsinkin jos ne on ollut designia tai muuten hyvännäköisiä ja hyväkuntoisia, niistä vielä saa varmaan ihan hyvin niin kuin takaisinkin. Mutta mä oon myös itse huomannut se, että mua se kuormittaa tosi paljon. Joo, sitten mun saattaa olla 4 Ikea-kassillista ottamassa monta kuukautta, jossa ne ärsyttää mua joka päivä. Eli tavallaan mä en enää hirveästi haluaisi käyttää takaporttina sitä, että no ainahan ne sit voi myydä, koska se on myös tosi kuormittava vaihe, se myymisvaihe. Mutta siinä mielessä ostokäyttäytyminen ehkä ylipäätään, niin ehkä myöskin henkii tämmöistä tiettyä tätä aikaa, että vähän harkitsevammin ja sitten myös mieluusti jonkun verran ostaa palvelua, että se ei ole aina niin kuin aineellista myöskään. Se, että esimerkiksi me ollaan tosi mieluusti ostettu remonttiapua ja tuntuu, että se on ollut niin kuin semmoinen kotiin liittyvä suurikin niin kuin helpotus. Ei meillä olisi ikinä mitään valmista, jos ei me oltaisi niin kuin käytetty hyvää remppamiestä ja näin. Kyllä.